Hämeenlinnasta Viipuriin kulkeva ylinen Viipurin tie oli keskiajalta lähtien yksi Suomen valtaväylistä. Tie kulki Hämeenkosken ja Hollolan kautta. Se toi vesiväylien ohella paikkakunnille hyvinvointia ja vaurautta. Sitä kautta kulkivat myös sotivat joukot elintarvikkeita hankkien ja omaisuutta ryöstäen. Sotajoukot asettuivat myös lyhyempään tai pitempään majoitukseen. Seudut joutuivat joskus taistelutantereiksi. Seurauksena oli pääasiassa tuhoa, hävitystä, kuolemaa ja kärsimystä. Suurien kuolonvuosien aikana menehtyi lähes kolmasosa paikkakuntien asukkaista. 1700-luvulla pahoja katovuosia osui samanaikaisesti suuren pohjansodan aikaan. 1800-luvulla Euroopan laajuiset sotatoimet lisäsivät katovuosien tuhovaikutusta. Viljan varastointi ja kuljetusmahdollisuudet heikkenivät. Suuret nälkävuodet tuntuivat myös Hollolassa ja Hämeenkoskella. Nälkään kuolleita Hollolassa oli yli 1000. Hämeenkoskella väkimäärä väheni yli 200 henkilöllä. Nälänhädän torjumiseksi perustettiin jo 1700-luvulla lainajyvästöjä. Hollolan pitäjän makasiini rakennettiin Pitkänhänän mäelle hautausmaan muurin viereen. Carl Ludwig Engelin piirtämä viljamakasiini rakennettiin Hämeenkoskelle. Suuressa pohjansodassa Ruotsi oli sodassa suurta vihollisliittoutumaa vastaan. Suomi kärsi sodassa isovihana tunnetun miehityskauden. Vuodesta 1710 Venäjä alkoi miehittää Suomea. Länsi-Hollolassa Tenhielän kylässä kerrotaan venäläisten polttaneen talon asukkaineen. Hämeenkosken järjestyksessään toinen kirkko toimii venäläisten majoitustilana. Puinen kirkkorakennus oli sodan jälkeen siinä kunnossa, ettei sitä enää voitu ottaa käyttöön. Suuri pohjansota päättyi Ruotsin tappioon. Ruotsin asema suurvaltana päättyi. Ranskan keisari Napoleon Bonaparte ja Venäjän tsaari Aleksanteri I solmivat 1807 Tilsitissä sopimuksen. Sen osana Venäjä valtasi Suomen painostaakseen Ruotsia yhtymään Englannin Mannermaa-saarta. Syttyneen Suomen sodan alkuvaiheessa helmikuussa 1808 Ruotsin ja Venäjän joukot olivat ryhmittyneet silloisen rajalinjan Kymijoen kahta puolta. Porin rykmentin joukkoja oli Hämeenkoskella. Ruotsin joukkoihin kuuluva Adlercreutzin prikaati lähti Venäjän hyökkäyksen edessä vetäytymään Orimattilasta kohti Hollolan Kankaantaan kyliä. Lahden kylän suunnasta vetäytyvä Hämeen rykmentti joutui Okeroisten kylässä Orimattilasta hyökkäävien venäläisten sivustahyökkäyksen kohteeksi. Hämeen rykmentti yhdessä Kankaan takaa apuun rientäneiden porilaisten kanssa pysäyttivät venäläiset. Suomalaisten tappiot olivat 30 miestä kaatuneina, haavoittuneina ja vangiksi jääneinä. Venäläisten tappiot olivat hieman suuremmat. Suomen sodan seurauksena Suomi liitettiin Venäjään suuriruhtinaskuntana. Lähes 550 vuotta kestänyt Ruotsin vallan aika päättyi. Kun sisällissota käynnistyi tammikuussa, Suomi jakautui valkoiseen ja punaiseen Suomeen. Hollola ja Hämeenkoski jäivät punaisen hallinnon alla sodan alkuvaiheessa sotatoimien ulkopuolelle. Sodan loppuvaiheen taistelut Hämeessä sen sijaan osuivat paikkakunnille. Tampereella käydyt taistelut päättyivät huhtikuun alussa punaisten tappioon. Taistelut siirtyivät kohti eteläistä Hämettä, kun punaisten joukot lähtivät osalla perheet mukanaan kohti itää. Valkoisten avuksi tulleet saksalaiset valtasivat Lahden, sulkien punaisten vetäytymisreitin. Etelästä Herralasta ja lännestä Lammin suunnasta vetäytyvät punaiset kansoittivat Ylisen Viipurintien lähiympäristöineen. Sairakkalan ja Toivolan kylissä punaiset joutuivat etelästä hyökkäävien saksalaisten ja pohjoisesta saapuneiden valkoisten joukkojen puristukseen. Vetäytyminen jatkui kohti Kankaantaan kyliä.
Taisteluita käytiin Hämeenkoskella, Vapun tienoilla Huljalan ja Tenhielän kylissä, saksalaisten ja punaisten välillä. Molemmat kylät tuhoutuivat taistelujen yhteydessä syntyneissä tulipaloissa. Taistelut päättyivät Hämeenkoskella 2. päivä toukokuuta, jolloin lännestä saapuneet valkoisen armeijan joukot ja saksalaiset kohtasivat toisensa Kirkonkylässä. Saksalaisten filmiryhmä tallensi ohimarssin. Taustalla näkyy myös Hämeenkosken kirkko. Punaisten pääosa, noin 20 000 henkeä, antautui Hollolan Vesalassa 1. päivä toukokuuta. Useita tuhansia otettiin vangeiksi myös muualla Hollolassa ja Hämeenkoskella. Sodan seurauksena hollolaisista menetti henkensä kaikkiaan yli 200 henkilöä. Hämeenkoskelaisia menehtyi 66. Suomen ajautuminen talvisotaan oli merkittäviltä osin suurvaltapolitiikan seurausta. Neuvostoliiton ja Saksan välillä solmiman Molotov-Ribbentrop-sopimuksen lisäpöytäkirjassa Suomi katsottiin kuuluvaksi Neuvostoliiton etujoukkoon. Sodan lähestyessä Suomen kenttäarmeija kutsuttiin ylimääräisiin harjoituksiin. Joukot sijoitettiin rajalle Karjalan kannakselle. Hollolan reserviin kuuluvista miehistä perustettiin muun muassa kevytosasto 11 ja koskelaisista 22. pioneerikomppania. Hollolalaiset ja koskelaiset taistelivat pääosin Karjalan kannaksella. Sota päättyi rauhansopimukseen 105 päivää kestäneiden taistelujen jälkeen, 13. päivä maaliskuuta 1940. Tätä seurasi myöhemmin välirauhan ajaksi nimetty 15 kuukauden ajanjakso. Jatkosota, joka edelleen liittyi suurvaltasotaan, käynnistyi kesäkuussa 1941. Hollolalaisia reserviläisiä palveli muun muassa kevytosasto 4 ja kevytosasto 12. Joukkojen perustamispaikkoja olivat Kukonkoivun nuorisoseuran talo ja suojeluskuntatalo. Hämeenkoskelaisten reserviläisten sijoituspaikkana olivat pioneeripataljoona 21 ja 21. pioneerikolonna, perustamispaikkana Hämeenkosken seuralla. Talvisodan, jatkosodan ja Lapin sodan seurauksena Hollolan hautausmaalla lepää 222 sankarivainajaa. Hämeenkoskella sankarivainajia on 62. Sota päättyi ensin aselepoon ja sitten välirauhaan syyskuussa 1944. Varsinainen rauhansopimus solmittiin Pariisissa vuonna 1947. Jääkärikenraalimajuri Ruben Laakus on suomalaisten panssarivoimien merkittävä kehittäjä. Hän syntyi ja asui nuoruutensa Hämeenkoskella, Käikälän kartanossa. Erityisesti jatkosodassa hän kunnostautui jääkäriprikaatin komentajana Itä-Karjalan valtauksessa. Ansioistaan hänet nimitettiin ensimmäiseksi toisen luokan Mannerheim-ristin ritariksi. Kenraalimajuri Niilo Hersalo syntyi ja asui pääosan elämästään Hollolassa. Hän toimi talvi- ja jatkosodan divisioonan komentajana. Muistakaa nuoret! Suomi on hyvä maa. On puolustamisen arvoinen. Paras puolustaja on sen oma kansa.